kinesioteipataan polvi. Aina kun lähdetään lenkille, että se pysyisi kasassa, koska se on aina silloin tällöin tulee kipeäksi, niin katsotaan jos tää vähän auttaisi taas vaihteeksi. Lisäohjeet YouTubesta. On toiminut ennenkin, niin toimii nytkin. Joo, nyt on polvi teipattu ja mä oon tosiaan ennenkin teippaillut tota samaa polvea, koska oli kipeytyvän silloin tälle tulee juoksua niin paljon, niin se siitä vähän ottaa aina osumaan, mutta toi on auttanut jonkun verran ja just aika paljon lihashuoltoa ja rullailua sun muuta joutuu tekemään ja hierontaa totta kai, mutta mä oon nyt ite hoitanut tota hommaa tässä useampana kesänä, niin luonnistuu. Tosiaan ohjelmassa ois putkihiihtoa Pertsaa tasuripainotuksella ja olen pari tuntia siellä. Pääsee vähän viilentymään, kun on ulkona niin lämmin. No ei vaan. Ihan kiva päästä putkeen. En ole kertaakaan vielä tänä kesänä käynyt, niin pääsee taas suksille. Niin kuin tekee sitä ihan oikeeta hommaa, eikä vaan rullilla koko ajan. Ja siitä tuohon 50 lihapullaa. Wup wup. Nyt lähdetään iltapäivä treenille. Vähän juoksemaan ja siellä on musat valmiina. Vähän Vaaralle heittää Sapporoa. Puolitoista tuntia tehokasta juoksentelua tuolla Vaaralla. Oli muuten ihan älyttävästi ötököitä ja aika kuuma, kun ei voinut juosta ilman paitaa, koska niitä ötököitä oli oikeasti tuhansia. Mutta joo. Otin tähän nyt vähän palaria heti lenkin jälkeen, niin yleensä mä syön heti ja tälleen, mutta mulla on keskiviikkona aika kova reeni, niin sitä vähän ennakoiden. Niin pitää saada energiaa. Tosiaan tänään tuli sellainen 4 tuntia reeniä. Varmaan lähdetään tässä vielä vähän pyöräilleen ja illalla liikkuvuudet ja venyttelyt sun muuta, mutta 4 tuntia niinku oikeeta treeniä. Ja. Vielä ei edes väsytä pahasti. Oli ihan siis tosi hyvä päivä. Kaikki meni hyvin ja jospa sitä taas kehittyisi jonkun verran. Miksi mä oon koko kesän Vuokatissa, niin koska täällä on hyvä olla. Mä tykkään olla täällä ja täällä pääsee hiihtää putkeen lumille ja pääsee rullaradalle ja on nousua ja eri tasosta lenkkiä jalalla pystyy heittämään. Hyvät maastot, salit, kaikki toimii. Täältä ei puutu mitään, mä tykkään olla täällä. Ja lisäksi mä oon sen verran kotihiiri, että mä en tykkää olla kotona. Mutta nyt mä lähden syömään ja suihkuun ja sitten tekee vähän jotain muuta. Ja tässä nyt on muutama tunti aikaa ennen kuin pitää mennä nukkumaan.
tällaista tää on. Kivat muuten nämä silmäpussit. Talvi painaa, kesä painaa aina. Pitää nukkua vähän enemmän. Vähän hirveetä. Mutta joo, nyt lähdetään syömään. Katsotaan mitä kaapista löytyy. Pyöräilee ja sitten salille. Se olisi päivän reenit ja hommat pulkassa ja nyt iltapalalle ja nukkumaan. Huomenna olisi raskas päivä.